tästä menestyksekkästä viestijoukkueesta seuraava jäsen, eli myöskin tätä 25-vuotiaiden nuorten miesten joukkoa edustaa Kalevarastin Miika Kirmula, jolla tuo nämä hopean lisäksi olisi keskimatka seitsemässä pitkän kuudestastasia, ja tällä hetkellä maailmankapin kokonaistilanteessa sijoitus on kuudes, mikä on myöskin aika hieno peilaten näihin viimeisiin vuosiin, mitä on ollut. Ja mainitaan nyt vielä, että Miikalla on taustalla se nuorten maailmanmestaruuskin myöskin. tervetuloa Miika tuonne estraadille. Aplodien kerran luonnollisesti. Ja valmennuksen tai valmennusmiehenä sieltä yhtenä takaa löytyy Janne Salmi Turun suunnistajien väreistä, myöskin suunnistuksen maailmanmestari, eli siinä mielessä on kokemusta myös siitä, mitä on olla huipulla hänellä on myöskin tuo päävalmentajatausta ja mainitaan nyt se, että myöskin muutaman kerran Jukola voittaja ankkuri, eli kovissa paikoissa myöskin viesteissä. Tervetuloa Janne. Kiitos. Me tuossa Miikan kanssa sovittiin, että vedetään samalla tyylillä kuin tämä Sepin ja Eliaksen hyväksi havaittu, hyvä, hyväksi havaittu tapa Seppi sanoi, että ei ollut niin kovin tarkkoja speksejä, mutta tota, mä kyllä luin piruraamattua raamattua sitä Katrin mailia ja rakensin tämän esityksen siltä pohjalta. Ehkä vähän vähemmän filosofinen ja, ja niin kuin ää, jäsennelty, mutta täytyy kyllä sanoa, että se mitä Seppo tuossa kertoo, niin, niin, loppujen lopuksi hyvin lähellä sitä maailmaa ollaan. Ehkä, ehkä pois lukien se, että Miikalta ei ihan noin pitkiä tarinoita harjoituspäiväkirjaa. Mä en tiedä edes vielä, missä se harjoituspäiväkirja on. Mutta tota, muuten perusfilosofia on sama, että ihmisen, ihmisen, kasvusta on urheilijan kehittymisessä kysymys. Ja, ja tota, tämän kuvan valitsin tuohon, koska se on mielestäni yksi hienoimpia urheilu- ja suunnistuskuvia, mitä, olen nähnyt, toki klipattu vähän tuota isommasta kuvasta, mutta kertoo paljon Miikasta, eli, eli tota, jos katsoo näitä silmiä ja vähän on tullut osumaakin, mutta samalla huolehditaan tuosta, tuosta tankkauksesta, niin siinä on ne tärkeimmät asiat, mi, mi, mihin toi Miikan meininki kulminoituu. Todella määrätietoista aika paljon, aika paljon tulee tota, kolhua ja mutta sitten se huolehtiminen siitä, että varmasti on palautunut, niin se on, se on niinku ihan keskiössä. Paina vaan. <totit> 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 Tässä on tämmöinen vähän klassinen. Mä en lähde näitä kaikkia käymään läpi, koska näitä slaideja on muistaakseni 12, mutta tota, mä oon valmennusoppini saanut isältä jostain 70-luvun lopusta. Itse asiassa hän rupesi mua oikeasti valmentaa vasta 80-luvun puolivälissä, mutta Olin, hän oli siis valmentaja ja itse urheilu ja, ja tämän tyyppinen suunnitelma ja sitten se harjoituspäivä oli kaiken ajan ja vielä mun uran aikana myöskin. Ja, ja tämmöinen me aina tehdään, tehdään tota kauden alkupuolella, missä nähdään vähän se iso, iso kuva. Ja, ja tota, tärkeimpinä siellä on tietysti se, että koska pitää olla huippukunnossa, koska on pääkilpailut, mitkä on kokonaistavoitteet harjoitus, harjoittelun suhteen. Mitä asioita painotetaan missäkin jaksossa, leirit, testit. Eli, eli hyvin tämmöinen niin perinteinen, mutta täytyy kyllä sanoa, niin kuin Eliaskin tuossa sanoi, että kahden viikon suunnitelma menee aina uusiksi, niin kyllä tämä joka viikko, yksikään viikko ei varmasti ole sellainen, mitä on vuoden alussa suunniteltu. Mutta jonkunlainen tavoitteellisuus siinä on. Onko Miika kommentteja? No joo, että mulla on nyt tota, viimeinen kolme vuotta tosiaan semmoinen, että ei, ei oikein varmaan just viikkoa pidemmällä on niin tota, saanut, että aika tarkkaa pitää seurailla niitä tota, omaa tilannetta ja kuunnella kroppaa. Nostakaa kättä hei sit, jos haluatte kysyä jostain näistä sieltä takaa, niin mennään vaan eteenpäin. No tämä on oikeastaan viime syksystä, kun lähdettiin liikkeelle, niin tässä oli kaiken A ja O, eli kolme vuotta joka kerta MM-kisoissa särkylääkkeiden voimalla on siellä joku piikkikin taidettu johonkin polveen tai mihin milloinkin laittaa. Eli tosi, tosi vaikeita ollut noin kaikki kolme viime kautta ykkösasia oli se, että nyt, pysyttäisi pysyttäisiin terveenä tänä vuonna tai ettei ainakaan tulisi mitään niin kuin isompaa, isompaa tota vammaa ja, ja, siihen perustuen tietysti niin paljon oheisharjoittelua ohjelmassa. Et harjoitusmäärät on huomattavasti pienempiä edelleen kuin ja Juoksumäärät on varmaan pienimpiä, mitä kellään top 50 suunnistus miesten kärjessä. Uskallan väittää, ainakin jos katsoo kolmen vuoden harjoitusjuoksukilsoja, niin ne on, ne on todella, todella, pieniä, mutta Miikalla on erittäin hyvä pyöräilijä esimerkiksi. Se, se sopii hyvin, hyvin tota, erittäin hyvin oheisharjoitteluksi. Ja, ja tota, No toteuma ei ollut ihan huippuhyvä kuitenkaan, että, että tota, tuolla pomissa tuli vähän vaivaa polven takaosaan ja sitten menikö se varmasti, mä en muista edes, että murtuko se voi sinne päin kuitenkin tiumilassa ja sitten ranne yhtäkkiä tuli WhatsAppissa tuommoinen kuva, että näin kävi tällä kertaa tuossa kuukautta ennen MM-kisoja ja, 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 ja tota, Verikokeita on seurattu paljon, kuntoa elähteli aika paljon vi, tuossa viime viimeisen kuukauden aikana nämä mm että kyllä tämä niin kaiken kaikkiaan Miikan harjoittelussa, niin, niin tota, tämä, tämä terveyden kanssa puljaaminen on ollut se suurin haaste, eli ei, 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 tota, koskaan ei tiedä mitä ensi viikolla tapahtuu, että, että ja tosi harvoin menee kaksi kolme viikkoa silleen kun on suunniteltu, mutta sen kanssa opittu elämään ja tämä kausi meni nyt kuitenkin ihan jees. Comments? Joo, tota, oli kyllä aika erilaista valmistaa tota, valmistautua MM-kisoihin, että ei, ei, ei niinku joutunut ainakaan miettiä siinä tilanteessa nyt, tota, paikkoja, että kuinka paljon pitää tehdä jotain muuta treeniä ja oli kyllä sitä kautta aika paljon helpompi nyt tuonne Norjankin lähteä, vaikka sitten oli ehkä muuten vähän, vähän vaikeampaa treeneissä, mutta kyllä nyt tota, ihan, ihan hyvin lopulta meni. Jees. No sitten se hyvä puoli, jos voi näin ja sanoa, niin se, että viime kausikin, kuten kaikki tai muutkin edelliset kaksi kautta loppuu tavallaan kesken kaiken, niin aloitettiin harjoittelu jo silloin, kun muut vielä kilpaili täysillä. Eli, eli elosyyskuoli kevyttä ja, ja tota, vammoista palautumista ja, ja sitten aloitettiin jo ensimmäinen kymmenettä. Ja se antoi sen mahdollisuuden, että, että oli niin kuin hyvin aikaa tehdä, tehdä todella niin kuin semmoista perusharjoittelua siinä kuukausi-puolitoista ehkä enemmän kuin esimerkiksi mitä tulee tänä syksynä olemaan, kun kausi, kausi tuossa vaiheessa on vielä täydessä vauhdissa ja on vielä sotilaiden MM-kisat lokakuussa ja vielä maailmankapin finaalitkin. No yksi juttu, mitä, mitä Miika itse oikeastaan halunnut lähteä koittaa, on tuo korkean leiri, ja hän oli Olli, Ollin kanssa tuolla Teneriffalla, mistä tämä kuva on kahdessa tonnissa kolme ja puoli viikkoa, ja siihen liittyen verikokeita ja muita, se, sehän ei ollut, siellähän ei monta kertaa taidettu suunnistaa, että se oli semmoinen niin old school eteläleiri. paljon pyöräilyä, juoksua pikkuhiljaa enemmän, ja siihen liittyen tässä näkyy näitä, kontrollitreenejä, mitä, tuossa ei ole niitä kaikkia muistaakseni, mitä siellä ylhäällä oli tehty, mutta tuon tyyppisiä treenejä tehtiin sitten suurin piirtein viiden päivän välein siellä korkealla ja ennen sitä leiriä ja leirin jälkeen. Ja, ja tota, sitten mattotestejä on tehty, ei päästy tekemään aika paljon, että sekä Santahminassa että tuolla Turussa. Pävelin tavoitteeksi otettiin siinä talviharjoittelussa se, että se ei tulisi liian pitkäksi pelkkä niin kuin puhdas harjoittelukausi, niin tuo Portugal O-Meeting tarkoitti sitä, että helmikuussa haettiin sitten jo vähän semmoista kisaiskua. Ja tota, yhteensä aika paljon leireillä. Tuleeko sinulle talviharjoittelusta tuosta POM-valmistautumisesta jotain ajatuksia? Siis sen verran voin sanoa vielä, että olen seurannut vain tota, tietysti, vuosikaudetta tätä kansainvälistä suunnistusta, niin kyllä ne suurin osa huipuista on tikissä jo siellä maaliskuun vaihteessa Espanjassa, Portugalissa ja ne perhana vaan näyttää jaksavan painavaisen sen kuusi, kuusi kuukautta siitä eteenpäinkin, eli, eli kyllä se niin kuin tavallaan se suorituskykyisyys pitää olla tosi korkealla tasolla jo heti kauden alusta ja sitä me tuolla vähän haettiin. Joo, ei mulla tuohon oikeastaan sen enempää, että toi, toi, oli kyllä hyvä, että pääsi aloittaa harjoituskauden, että löi vähän niin se edellisen kauden siinä, että sai paikat kuntoon ja aloittaa aika maltilla sitten niin tota seuraavaa reenikautta ja kyllä kaikkinensa mun mielestä niin kuin toi talviharjoittelu ja leirit niin oli aika onnistuneita ja just toi tammikuussa Ollen kanssa tuolla ihan, olisiko me käyty kerran suunnistamassa enemmän semmoinen maastossa juoksu reeni, vaan niin tätä sopii kyllä hyvin, että siinä, siinä, ei suunnistanut ja sitten sen jälkeen niin alkoi pikkuhiljaa suunnistaa. Ja vaikka tota Portugal Omittingi yrittikin pitää silleen, että se olisi semmoinen tavallaan hallikauden niin tärkeä kisa ja semmoinen, niin kyllä se itsellä ainakin tuntui ehkä vähän niin luonnottomalta, mutta kyllä mä koen, että siellä niin kuitenkin oli jo semmoinen kohtuullinen niin video, mutta suunnistus ei ehkä, ehkä silloin vielä ollut niitä tarpeeksi alla, että olisiko, olikohan se eka suunnistus eri tavalla. Ai niin, mä joo. Joo, no. vaan. No sitten kevästä, niin se, se, että se polvi vaivasi sitten siinä pari kuukautta oli siinä kyllä jotain muutakin vaivaa, vielä maalis-huhtikuun vaihteessa, niin tota, paljon tehtiin oheisharjoittelua edelleen. Tavoite oli harjoitella aika paljon, ja se nyt tietysti pyörällä hyvin onnistuu. Tuolla on joku Miikan lähettämä data WhatsAppista kaivettuna, mit, mitä, millaisen harjoituksen hän teki. Oliko toi tossa? se oli siinä Teijolla, samaa mäkeä ylös alas. Ja, ja tota, Tuosta voi katsoa vähän noita vatteja, kukaan meistä tässä huoneessa ei noihin pääse, se on ihan varma juttu. Ja, ja tota, tosi vähän kisoja tuli, että joku kisa siinä jätettiin myöskin pois muistaakseni, mikä oli suunniteltu. Ja, ja tota, äm, sitten toukokuussa oli niitä Norjan leirejä, ja sitten oli erittäin hyvä leiri Joensuussa. Et siinä kyllä harjoiteltiin aika paljon. Ja, ja tota, sitten pari viikkoa ennen maailmankapin kisoja ruvettiin keventämään. Ehkä tässä ei nyt sen tarkemmin kannata tätä lähteä avaamaan, mutta pitkälle vietiin sitä niin kuin runsasta määräharjoittelua. Tai määrällisesti runsasta harjoittelua. No sitten harjoittelun kehittymisen seuranta, niin tää on, tässä on niinku haasteita. Se, iha, ihailen kuuntelin tota Sepia tuossa, että ja eilen myöskin muuten toinen rakastuneen oloinen pari Raitanen ukomana oli urheiluruudussa, niin tota niin, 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 että kolme kertaa päivässä pidetään yhteyttä, niin kyllä se meillä on aika paljon harvempaa, että, että mä oon aika kiireinen ja toisaalta mun filosofia on se, että mä annan niin paljon urheilijalle niin kuin tilaa toteuttaa itseään, kun hän haluaa ja on enemmän tukena, mutta välillä on kyllä myös niin, että mä en saa Miikaa kiinni, että tota <laughs> et, et, et se, ei, se, ei, se ei ole ihan helppoa ja me ei me ehditä, meillä menee monesti viikkoja, ettei nähdä nähdä, kun hän on leireillä Santahaminassa, kisoissa ja niin edelleen, ja, ja semmoista harjoituspäiväkirjaa ei ole vielä tähän päivään asti löytynyt, joka tuntui hyvältä, hyvältä pidemmän päälle, että tuota, ei mulla mitään ajoa, miten paljon Miika on harjoitellut. Kyllä mä yritän sitten kerran vuodessa saada sen selville, sen verran tiedän, siis joka vuosi on, on saatu jollain tavalla se kaikki kun vaihtuu siis sykemittari parin kolmen kuukauden välein ja sitten siellä on aina eri softa ja, ja niin edelleen. Koko ajan näitä tulee uudempia ja hienompia härpäkkeitä, niin ne pitää ottaa tietysti heti käyttöön pienenä choukkina, mutta jotenkin me saadaan ne kerättyä kasaan ja ihan selkeä nousujohteisuus siinä on, mutta, mutta tota, kerran vuodessa mä käytän sitten siihen reilusti aikaa, että mä näen, että miten se on mennyt. Aika paljon päivä- ja viikkorytmissä eletään ja Tosiaan se vuosisuunnitelma on jo tavallaan heitetty romukoppaan, joskus vuoden vaihteen jälkeen. Ihan hienolta se näyttää. Siinä oli ehkä noita, noita tärkeimpiä asioita. Matlo testissä tietysti niin tuli, tuli tuota, mistä vielä takaisin, niin koko ajan ollaan menty eteenpäin ja parhaat tulokset tuli nyt kesäkuussa. Ja Kaiken kaikkiaan tosi paljon WhatsApp-valmennusta, että, että tuota, sillä tavalla se toimii, mutta niin kuin sanottu, niin mä uskon, että tämä sopii ainakin, ainakin, tai sopii sinänsä molemmille meistä. Tämän tyyppinen vähän löyhempi tapa ehkä. Tuleeko sinulla ajatuksia tästä? No, joo, että en mä ainakaan koe, että mä oisin, tai olisi hirveä kotona olo, että jos. Niin kuin, <hysy> <hysy> Koko ajan niin, tota, joku niin kyselee. Onhan, onhan tota se varmasti tai eri tyyppejä sille, mutta mulle tota mun mielestä sopii, sopii tämmöinen hyvin. Sillä mennä. Juuri näin. Urheilijan lähtöstä. suunnistustaitoon en ole kyllä joutunut koskaan tekemään kovin paljon töitä tämän kaverin eteen. Että, ja, ja ylipäänsäkin ää, näen, että valmentajan rooli tässä asiassa tulisi olla varsin pieni. Olen nähnyt paljon enemmän yli kuin alivalmennusta tällä sektorilla, että koskaan ei urheilijan pitäisi kuvitella ainakaan, että joku valmentaja tekee hänestä paremman suunnistajan. Kyllä se on ihan tasan se hän itse, mutta se täytyy mainita, mikä tästä puuttuu, niin toi maajoukkueen toiminta ihan mielettömän hyvää ollut. Koko ajan paranee ja sieltä, sieltä, saa sitä, sitä infoa kyllä todella paljon. Sitten taas toisaalta nimenomaan toi, toi seuran kautta seuran kautta tota saatava tuki. Toki oli pieni piikin, ne oli pakko heittää Börjille tuossa m viesti jälkeen, kun mä sanoin sille, että tota, mä oon niinku siihen luottanut, että, että, jos ette muuta pysty hoitaa, niin et, et hoidatte sen, että mies tietää ankkuriosuudella, että mitä pitää tehdä, mutta ette ole kyllä sitäkään näköjään hoitanut. Mutta loppu hyvin kaikki hyvin. Vähän jännitystä kotikatsomoille, mutta joo, Pipon rooli, koko maajoukkueen rooli, Börjen rooli enemmän kuin mulla tuossa. Sen sijaan ehkä sitten se mun rooli on, vähän aina on nähnyt sen niin, että fysiikka ja psyyke määrittää sen, miten hyvin sä osaat suunnistaa. Eli vaikka sä olisit suunnistanut 5000 rastiväliä, jos juoksu ei kulje ja itseluottamus on kateissa, niin sillä ei ole mitään merkitystä. Kasper Fosser, kuulemma, joka tässä mainittiin, niin hän suunnistaa hyvin vähän norjalaiseksi urheilijaksi, mutta hän on taas Itseluottamus on tapissa, on, on sen tyyppinen persoona, ja kaikki kovat harjoitukset tekee VK-juoksuina. Ja, ja tota, eli ei, ei ole mitään oikeaa vastausta siihen, ja mun mielestä niin kuin ehkä suunnistus, suomalaisessa suunnistuksessa liikaa ajatellaan tätä taitoa, kun tosiaan niin kuin sanottu, niin jos sä et ole kunnossa, ja jos sä jostain syystä oot menettänyt itseluottamuksessa, niin virheitä tulee. Mutta, mutta, sitten tämän, tyyppisiä asioita sitten käydään läpi ja, ja tota, mitä tässä on muutama kuvakin. Ja, ja tota, tämä juttu oli todella tärkeä. Heti sen prismarastien jälkeen niin muutamille tyypeille sanoinkin, että ihan järjettömän hyvä juttu, että mikä teki sen 2,5 minuutin virheen siihen toko, viimeiselle suunnistettavalle rastille. Olisi voittanut tuon kisan ihan ylivoimaisesti ja sen verran kauan maailmaa seurannut, että isolla todennäköisyydellä olisi voinut pikkusolla jalat irti pinnasta viikkoa myöhemmin maailmankapissa. Toi pudotti mukavasti ja, ja sitten homma pysyi Pysy näpeissä myöskin, myöskin, siellä maailmankapissa, että se semmoinen ylivoimainen murskaava voitto olisi ollut ihan katastrofi tuohon kohtaan, mutta. <coughs> ja oikeasti, minusta se oli niinku uran tärkein virhe, kun muistetaan, että miten tämä kausi sen jälkeen on mennyt. Ja sitten tyyppistä, tämä on tätä WhatsApp-valmennusta sitten, että sitten kun on näitä avainharjoituksia Norjassa lähinnä, niin kyllä mä silloin pyrin olemaan läsnä sillä tavalla, että mä seurasin niitä livenä tai heti jälkeen ja kyselin sitten, että, ja, ja WhatsAppilla sitten vaihdettiin ajatuksia. Mutta niin kuin sanottu, hän saa sitä feedbackia maajoukkua kavereilta, hän saa sitä valmentajilta, hän saa varmasti, veikkaan, että Börje kyttää kyllä kaikki treenit, mutta tota, mun ei tarvitse siihen paljon sotkeutua, se on. Se on niinku hanskassa. Joo, ja sitten just ehkä se, että jos tietenkin hyvä saada ajatuksia, jos se liikaa ottaa liian monelta henkilöltä, että se menee niin kuin liian sekavaksi tuon taido-osalta, niin sekin on tietenkin hyvä, että siinä ei niin kuin ehkä liian montaa henkilöä ole sitten, ainakaan että alkaisi muuttele viikon välein niin tuota eri lailla, että miten, miten haluaisi suunnistaa. Ja mun mielestä toiki, toi on tota, toiminut hyvin, että tuolla Norjassakin noita tavallaan tosi tärkeitä treenejä tota, pysty, pysty tolleen käymään läpi. Ja myös munkin, kun sitten siellä pipoja ja perässä juoksijoiden noiden toimesta. Niin. Jep. No sitten tullaan siihen, mitä mä tuossa jo alustin ja, ja, mitä Sepillekin tuossa sanoin, että tähän tämä kaikki valmentaminen perustuu vuorovaikutukseen. Ja, ja tuossa tota, on nyt muutamia asioita, asioita mihin niinku se meidän vuorovaikutus keskittyy itseluottamuksen vahvistamista. Se, se, menee aika, aika tiukalla amplitudilla ylös alas. Tässä tällä herralla voin kertoa. Muun muassa M-viikolla muutaman kerran oltiin aika montussa, mutta, mutta tota, sitä, sitä, työtä tehdään aika paljon ja, ja, ja ylipäänsä tämä kommunikointi, me ollaan persoonina aika erilaisia Miikan kanssa ja, ja tota, siinä on oma haasteensa, että, että, että tota, äm, Miika on ehkä semmoinen, mä luin just tuon elämänkerran, elämän kerran, niin kyllä mä niin kun näen aika paljon samoja ominaisuuksia, että ei puhu, ei puhu paljon turhaa, mutta sitten kun puhuu, niin puhuu kyllä fiksuja juttuja ja mä oon taas ehkä, ehkä, vähän kuitenkin niin kun, kommunikoivampi, mutta tämä toimii, on opittu elämään niin tällä rytmillä. Ja tota, tärkein juttu suunnistuksessa on fysiikan taidon yhdistäminen, eli, eli se, niin kuin, että tai fysiikan taidon ja psyyken yhdistäminen, se kokonaispaljon balanssi. Ja se, sen hakemista toi oikeastaan koko ajan on. Mitä lähemmäs kisat tulee, niin se on se juttu, että yksittäinen asia ei ole kovin tärkeä, kunhan ne kaikki on, niin kuin, ne kaikki on tota, paketissa. Ja tuossa taas yksi, yksi esimerkki siitä, siitä tavalla itse luottamuksen vahvistamisesta. Että tota, voi sanoa, että vähän ylipositiivista, että ei se nyt niin hyvin mennyt, mutta tota, vedin paljon kaikenlaisia emaajeita sinne kuitenkin. Sitten on vahvuuksia, siis nämä kaksi, tai tämä on, tämä on niin kuin, siis se, että hänellä on taito, taitotaso on korkealla, mielettömän kova juoksemaan maastossa, motivaatiotahti onnistua, että Mikael on niin kuin mielettömän hyvät lähdöt ja hän olisi paljon korkeammalla nyt jo, jos ei noita vammoja olisi niin paljon tullut, mutta, mutta tämä kaikki, niin kuin voisi sanoa, että kuitenkin tämä on, niin kuin, ja senkin takia tämä, mä näen, että tämä on kaikkein tärkein juttu, että, että taito, fysiikka, on kyllä, niin kuin hän on ihan kove kärkitasoa siinä, mutta sitten sit kun se kaikki saadaan pakettiin, niin sitten tulee, tulee kovaa tulosta. Joo ja tähän vielä ehkä lisättämään, vaikka Janne jo sanoikin, niin tota, ehkä tyyppinen on just semmoinen, että aika paljon ailahtelee niin tommonen, että vaikka edellisen päivän olisi mennyt treeni tosi hyvin ja kulkenut hyvin ja sitten on joku heikompi treeni vaikka seuraavan päivänä, niin sitten aletaan niin kuin sitä miettiä ja just, just niin, tota, tämä niin on itsellä siinä tärkeänä, että siinä on paljon niin kuin, henkilöitä auttamassa ja nostamassa sitten, kun tuota, on noita vaikeampia jaksoja. Niin se täytyy muistaa, että mä en ole toki ollut ainoa esimerkiksi lämmän viikolla, että katson Hannaa tuossa, niin voi olla, että muutama WhatsAppi tuli siihenkin suuntaan vaihdettua, mutta joka tapauksessa tämä että tää tiimityötä tämä on, niin tuossa jo aikaisemmin Sepin, Sepin tota, aiku Pipon esityksessä todettiin, että tarvitaan paljon ihmisiä siihen ympärille. No, Ehkä tästä nyt ei sen enempää tarvitse. Tässä näkyy taas, että kyllä tämä aika huolellisesti ehkä vähän vanha, vanhakantaisella tyylillä tuli suunniteltu, mutta kyllä mä itse kaipaan sen ja minä, minä koen, että pitää nostaa ne tärkeimmät harjoitukset tänne, millä se kunto viritetään tuonne kisoihin sekä taidollinen fyysinen että psyykkinen vire niihin kisoihin, mutta kyllä tämä meni koko lailla uusiksi sitten. Siinä tuli niin paljon kaikenlaista, mutta, mutta siellä oli paljon hyviä asioita. Ja, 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 se, mikä oli kaikkein ajan, kaiken ajan, oli se, että se MM tai maailmankappi meni hyvin. Että siihen oli aina silloin, kun tuli ongelmia, niin oli helppo palata siihen. Että muista, että ei se mennyt se edellinen kaksi kuukautta ennen maailmankappia ihan niin kuin suunniteltiin ja ei myöskin välttämättä pari kolme päivää ennen tuntunut niin hyvältä ja niin edelleen. Että, että tota, kyllä niin kuin kaikille nuorille, nuorehkoille urheilijoille, niin se kun ekan kerran pääsee sinne levelille, mihin on halunnut, niin, niin se, se, antaa niin kuin todella paljon ekstraa ja kyllä mä uskon, että se näkyy tuolla MM-kisoissa myös, että tiesi, että normaali juoksulla pystyy, pystyy kuitenkin sinne kymppikärkeen. No ihan lyhyesti vielä, niin kuin sanoin, niin mä noudatin näitä Katrin ohjeita, niin tuossa on nyt noita asiantuntijajuttuja, mitä, mitä hyödynnetään ja, ja tota, monta eri tahoa, riittävästi, ihan varmasti riittävästi ihmisiä. Miika on erittäin hyvä myöskin omatoimisesti, käy, käy tuolla verikokeissa ja, ja niin edelleen, en muista niitä aina kyllä kysyäkään, että hän sieltä tulee sitten viesti, että kävin ja, ja tota, ehkä kaiken ajaa tässä asiantuntijatoiminnassa, tässä tulee nyt mun ehkä työminä vähän mukaan myöskin, että ei koskaan ajatelko, että noin jotain ulkopuolisia henkilöitä, että sitten kun tulee ongelma, niin sitten lähetetään fyssarille tai lääkärille tai psykologille tai jollekin, kun ne ihmiset pitäisi saada siihen, siihen mukaan, siihen, siihen valmennukseen. Et ne, ne ei saa olla mitään ulkopuolisia apuja, vaan, vaan se on ihan oleellinen osa sitä valmentamista ja valmennusprosessia. Joo, ja tästä ehkä vielä sen verran, että no, lääkäri, liiton lääkäri Katja on, niin, niin tota, ainakin o, o, omasta kokemuksesta, kun niin paljon ollut vammoja, niin tosi, tosi niin, tota, nopeasti saanut aina ka, kaiken niin, tota, hoidon ja päässyt kuviin, se on toiminut tosi hyvin, ja sitten mulla, niin no, noita verikokeita ja noita, niin itse tota muutenkin seuraan nyt tota säännöllisesti ihan perusverenkuvaa ja tuommoista. Sitten fyssarit ja hieron tämä no, testaus oikeastaan nyt tulee aika pitkälti myös nyt työn puolesta. Ja sitten tuolla Turussa nyt pääsee myös silloin, kun tota, ei ole leireillä tai töissä, niin sitten siellä, siellä nyt, tota, testattavaksi. Vaihdan kuvaa. Halusin nähdä ilmeisesti. No niin, siis tämä on todella tärkeä juttu. Et, et, ei tarvi paljon taloudesta murehtia. Ja, ja käytännössä kaikki aika, jos se nyt ihan on väärässä, niin lähes kaikki aika menee sen eteen, että Miika Kirmulasta tulisi maailman paras suunnistaja. Ei, ei, ole, ei ole syytä tehdä kompromisseja. Että vaikea kuvitella parempaa tilannetta suomalaisille urheilijoille kuin mitä Miikalla on onko lisättävää? No sitten ensi vuonna on taas mm ja, ja tota, sprintti, mm em on toki myös, mutta tietenkin mm on se tärkein, tärkein kisa. Nyt ei ole monen vuoteen tullut paljon sprintattua noiden vaivojen takia, mutta, mutta tota, yksi viimeiseksi jääneistä kunnon oli Porvoissa kolme vuotta sitten maailmankap katsastus ja sitä ennen oli muutama semmoinen kisa, jossa Miika kyllä näytti, että hänellä taitoa ja vauhtia siihen hommaan riittää ja nyt ne pitää kaivaa taas esiin ja, ja, ja toki, toki pitää miettiä just noita tota vamma-alttiutta, että miten se saadaan nyt sitten yhdistettyä sen tyyppiseen harjoitteluun, siis eihän, eihän se, että suunnistaja panostaa sprinttiin niin eihän se tarkoita muuta kuin ehkä kaksi harjoitusta viikossa muuttuu erilaisiksi kuin mitä ne on semmoisella puhtaasti maaston keskittyvällä urheilijalla. Aika ajoin sitten leiret ja muut hiukan, hiukan. se ei tarkoita sitä, että olisi kaksi täysin erilaista tapaa harjoitella, vaan siinä on ehkä 10, ehkä 20 prosenttia eroa. Ja, ja tota, siinä mielessä niin se, sprintti tukee ihan täysin sitä maasto, maastosuunnistusta maasto myöskin. Mutta noita asioita nyt sitten mietitään, mietitään tässä. Mutta kautta on vielä melkein kaksi kuukautta jäljellä. Tämä on kyllä ihan todella hevi vuosi nyt tässä mie ja sitten maailmankappia ja tässä värissä vielä Viroleirille ja sitten siis syyskuussa näin ja sitten lokakuussa vielä pitkä reissu Kiinaan. Niin, niin, niin marraskuun alussa sitten yritetään kaivaa niistä kaikista, kaikista tota vehkeistä ne tiedot, että miten harjoittelu on mennyt ja käydään vielä perusteellisemmin läpi ja sitten ruvetaan katsomaan, miten mennään kohti Tanskaa. Mutta oleellista on se, että, että tämä vuosi on ollut hyvä kaikesta huolimatta. Parempi kuin aikaisemmat tulokset on siellä, missä ajateltiin ja, ja oli tavoite ja, ja, tota, ja, ja, siitä on hyvä mennä eteenpäin. Thank you. Mites Miika, noi ammattipyöräilyporukat, niin onko tullut kyselyjä? Mutta tuolla urheilukoululla, niin siellä pyörii niin paljon pyöräilijöitä niin niiden kanssa, niin, tai oikeastaan pyöräilyvalmentajan kanssa ehkä enemmän tullut puhuttua siellä, kun katselee testejä, mutta katsotaan nyt vielä, että jos suunnistajana. Eli maantiepyörällä harjoittelet. Selvä.